Hei kaikki, minä olen Päivi. Kuten ympäri maailman, myös Suomessa uusi vuosi on yksi vuoden tärkeimmistä juhlista. Suomessa uuden vuoden juhlinta keskittyy pääasiassa uuden vuoden aattoon, eli joulukuun viimeiseen päivään. Uudenvuoden päivä, eli ensimmäinen tammikuuta, on yleinen vapaapäivä, jolloin monet rauhoittuvat kotona perheen keskuudessa. Tällä oppitunnilla puhumme hiukan siitä, miten suomalaiset juhlivat uutta vuotta. Tiedätkö, mitkä ruuat kuuluvat tyypillisesti suomalaiseen uuteen vuoteen? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa. Kaupat ja virastot menevät uuden vuoden aattona normaalia aikaisemmin kiinni, jonka jälkeen keskitytään alkavan vuoden juhlintaan. Suomalaiset rakastavat saunomista, joten sauna kuuluu usein myös uuden vuoden ohjelmaan. Uuden vuoden aattona syödään herkullisia ruokia ja keskiyöllä nostetaan maljat. Monet lähtevät juhlimaan uutta vuotta ravintoloihin ja klubeille. Arvokkaaseen uuden vuoden juhlintaan kuuluvat ooppera ja teatteri. Uuden vuoden aaton kohokohtiin kuuluvat tinojen valaminen ja ilotulitteet. Hevosen muotoiset tinat sulatetaan kauhassa, minkä jälkeen sulanut tina tiputetaan lumeen tai veteen, missä se jähmettyy patsaaksi. Patsaan muodoista yritetään ennustaa vuoden tapahtumia. Esimerkiksi laivanmuotoinen kappale voi ennustaa matkoja ja pitsimäinen pinta voi ennustaa rahaa. Ilotulitteet puolestaan ovat etenkin lasten mieleen. Suomessa ilotulitteita saakin ampua ainoastaan uuden vuoden aaton ja päivän välisenä aikana ilta kuudesta aamukahteen. Uuden vuoden päivänä kaupat ovat kiinni ja ihmiset viettävät vuoden ensimmäistä päivää rauhallisesti perheen kesken. Hyvä ruoka ja juoma kuuluvat myös uuden vuoden päivään. Suomen tasavallan presidentti pitää perinteisen uuden vuoden puheen, mikä lähetetään televisiosta suorana. Monet suomalaiset katsovat televisiosta myös Viinin filharmonikkojen uuden vuoden konsertin. Uutena vuotena monet tekevät myös lupauksia tulevalle vuodelle. Lupaukset liittyvät usein huonojen tapojen muuttamiseen, uusien harrastusten aloittamiseen tai tavoitteiden asettamiseen. Suomalaiset juhlivat uutta vuotta aiemmin kekrinä, sadonkorjujuhlana lokamarraskuussa. Tuolloin tulevaisuutta ennustettiin tinan valamisen sijasta heittämällä vihta saunan katolle tai heitä heittämällä vihta. Ja nyt annan teille oikean vastauksen tietovisan kysymykseen. Tiedätkö, mitkä ruuat kuuluvat tyypillisesti suomalaiseen uuteen vuoteen? Uutena vuotena ei stressata ruoanlaitosta, vaan keskitytään helppoon ja herkulliseen ruokaan. Yllättävää kyllä, monien suomalaisten uuden vuoden pöytään kuuluvatkin ainakin perunasalaatti ja nakit. Juomana on tietysti kuohuviini tai champagne. Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Miten sinä juhlit uutta vuotta? Tiedätkö uuden vuoden lupauksia? Jätä meille kommentti osoitteeseen finishboard101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla.